No niin, Lord Mika pelailee taas täällä Terrafirma Craftia ja... Joo, laitetaan nää tälle. Tässä on meidän Shark Hole Pit ja tää on niinku puuta. No, näytetään vähän. Mun olisi vissiin lapiokin täällä. Nyt vähän taas peliään, että kovalla 40. No niin, ihan sama. No niin, mennään tällä. Toi sade on jäässä. Niin täällä on vähän puuta tälleen laitettuna. Ja myös tuolla on puuta ja tuolla on puuta ja täällä on puuta ja tässä on kaksi. Eli eiköhän laiteta päälle. Siihen, että se laitetaan päälle, tarvitaan tikkuja. Oho, niitähän mulla on täällä. Tulentekovälineet. Ja dirttiä. Ja... Tää tostahan puuta vielä tarvitaan. Laitetaan yksi tämmönen stagi. No, sadekki loppui just kivasti. Elikkä tehdään tänne nuotio. Elikkä 1, 2, 3 puuta sinne. Sitten sytytetään se tähän nopsaa tää... Voi vitsi. Nyt meni väärin. Pitää siis tonne sä päästä sisään laittaa toi. Ja nyt nää sitten palamaan, koska oli liian hidas. No niin, katsotaan onnistuuko se. Ei onnistunut. Voi vitsi. Nyt se lähti päälle, mutta siinä jotain kävi. Jotain se. Joku meni pieleen. Oli liian hidas. Haa. Mulla on vähän nälkä. Syödään vähän perunaa ja... Mitäs mulla on nää nutrissit menee? Vegetable hyvä. Mä vähän kuolin tossa, kun... Kävin kaivamassa tota tinaa. Elikkä, en muista sen. Täällä se on. Gassiterite. En osaa lausua gassiteria. Gassiterite. En tiedä. Kuitenkin, sit voi tehdä pronssia, kun miksaa sitä tän kanssa. Mä ajattelin, että mä voisin... tyhjentää tosta pari keramikkuvaasia itselleni. Koska mä voisin vähän... Oho, tää on mun ruokachesti. Aloittaa sitä. No missäkään toi varmaan se, mitä mä syön. Tarvitsee pari tyhjää tällaista. Aloittaa vähän tekee. Kaiken näköistä. Elikkä toiseen vaasiin tulee tälleen ja sinne pitäisi tulla 4, 5. Sitten tarvitsisin näitä 7 kappaletta. Elikkä tässä on 4 kappaletta yhdessä. 4. Eli 4 vajaa, niin sitten tulee 7, koska mun tarvitsee 7 ingottia. Siihen mä teen anvilin sitten. Elikkä laitetaan nää tänne. Ja tähän toiseen tulee... Tästä tulee siis... 13,25 ingnottia. Kuparia, ei kun pronssia. Siinä pitää olla siis 8-12% tätä tinaa periaatteessa. Ja sitten loput kopperia. Ja tällä tulee 9,4% tinaa. Otetaanpas, lasketaanpa nopeasti. 150, joka on siis näiden määrä, jaetaan 1350. Se olisi 11,1%. Tätä tuli aika hyvä, kun mä kävin tuolla tinakaivoksella. Laitetaan vielä yksi lisää, niin... Voi perjantai. Mihin te nyt menitte? Yksi lisää. Loput tänne. Elikkä yksi lisää, eli siitä tulee 13,5. Tulee vähän enemmän ja vähän vähemmän menee tuota kopariin. Tätä on aika hyvin. Sitä vielä jäi sinne kaivokseen, mutta sitä löytyi tosi hyvä iso kaivos tuolta. Ja sit vois alkaa sitä... Terveydeksi minä. Huhhuh, se oli aika...
Aika hullu aivastus, mut pitää odottaa, että toi tulee. Et saadaan sitä charcoalia. Ja että voidaan sitä alkaa tekemään. Otan ton hammerin tosta. Se tulikin. Mutta siis, nää pitäis laittaa. Otan tota stroota. Sitä. Sit mulla oli tota puuta jossain tossa ja... Laitetaan nää nyt sulamaan. Ja aletaan rakentamaan taloa itse asiassa. Olisiko tänne jotain muuta? Mä tein tämmösiä juttuja, näitä piti tulla silleen, ei näin paljon. Näitä piti tulla vaan pari. Mut mä vahingossa tein niitä, mulla oli stäkki tikku ja stäkki tota kleitä, niin näitä tuli. Nää on jotain semmosia, näitä pitäis pystyä vissiin tota villaa ottamaan jotenkin. En oo ihan varma, että miten, mut. Niin mulla on tämmönen hieno suoja tässä, koska sato, niin sitä sammu kerran, niin. Niin siinä on nyt tommonen suoja. Sen saa mennä siinä. Toi menee tuolla ja... Sitten saa noin plankit mukaan. Sitten tyhjennetään inventoria aika tavalla. Ja sitten mun piti tota, silloin kun olin tossa off-kameralla, niin... Piti tyhjentää vähän tätä. Eiku, laitetaan nää nyt tänne ja... Miakka saa jäädä, saha saa jäädä ja... Toi menee chestiin ja... Piti vähän tyhjentää. Niinku tehdä uusi tommonen... Uusi pikaksen. Vanha meni rikki ja toikin oli aika hajalla jo ja... Ja silleen. Elikkä... Piti kaikkea muutakin tehdä vähän lisää. Näet mä tein 4 lisää kun hajos ja... Sille. Elikkä... Tähän mä ajattelin rakentaa mun talon. Tää on niinku mun asuinrakennus kautta, siihen tulee varmaan jonkunlainen varastointimahdollisuus. Ja... Tuolla on mun uusi farmi, mikä tulee ensi vuonna käyttöön. Ja mä tota vaihdon difficulty hardeksi, koska mä ärsytti, kun näitä ei tullut ikinä näitä juttuja, näitä mobeita ne mun huudeille, että mä voisin tappaa niitä. Ja tässä tuolla XP:llä tekee sitä, että mitä enemmän sulla on leveliä, sitä enempi sä saat. Tai siis sitä vähemmän sulle tulee nälkä. Ja sulla on niinku isompi nälkäbaari ja isompi tota toi niinku juomabaarikin. Elikkä tässä nyt vois vähän kattella. Tässä vähän erilaisia näitä juttuja, mitä voi tehdä. Elikkä katsotaan vähän miltä nää näyttää. Mä en itekään ihan kaikista näistä tiedä. Tehdään nyt kaikesta mitä mulla on. Kaiken näköisiä erilaisia puita mulla on. Ja aha. Elikkä tollasta. Toi on tota hikr. Noin. Tää on aika oranssi. Teinkö mä tästä jo? Tein näköjään sit tossa. Toi. Tää on tosi tummaa. Sit on aika punaista. Pistetään nää maahan. Katsotaan vähän. Elikkä tän näköistä ois. Toi on vissiin se. Toi on se tummin. Toi oli ja toi on se punainen. Ja sitten niinku ne logit näyttää vähän niinku tältä. Jos niitä haluaa käyttää. Elikkä näiden pohjalta pitäisi alkaa rakentelee. Joo. Toi punainen aika siistii. Toi keltainen nyt on vähän keltaista, mutta siitä voisi olla kivat lattiat ja katto ehkä. Tää Hickory puu olisi aika kivan näköistä. Varmaan niinku, jos tekis semmoset, laittaa semmoset kulmat niinku, et... Tähän voisi olla semmonen, että tästä tulee niinku semmonen, vähän niinku semmonen L-muotoinen talo. Semmosen mä voisin tehdä. Sitten siihen voisi tulla semmonen patio vähän niinku tähän etupihalle. Mitäs varmaan syödäkin jotain? Oho. Sehän löi mua. Elikkä patio tähän etupihalle. Tai siis semmonen terassi, kuisti. Mä voisin tehdä tota sen... Voi hitto kun noita zombie tulee. Tota tehdä semmosen niinku perustukset siihen.
Mähän niinku tehdään tosta fini. Mä löysin just salt, rock saltia. Se olisi ihan kiva löytää, mistä löytyy. Mä en oo tiedä ollenkaan, mistä mä oon sen löytänyt. Valitetaan, että tehdään vähän cobblestonea. Olisiko mulla täällä? No tuolla mulla olisi valmiina, ei se haittaa. Tästä tulee kivasti. Kohta se zombi on mun selässä. Ei ollutkaan, se jäi tonne lagaamaan. Eiku missä se on? En mä tiedä. Tässä despawna näitä. Elikkä tehdään perustukset. Tai siis semmonen vähän niinku... No joo, katsotaan mitä tästä lähtee tulee. Aloitetaan tästä, että tehdään täällä cobblestone. No, se on ihan hyvä vissi. Näin. Eli tää on nyt 1, 2, 3. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 miinus 2 on 5. 5 kokoinen huone. 5 kokoinen huone. 7 on ihan hyvä määrä oikeastaan. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Siinä on nyt 10. Mikäs on tuo miakka? Varmaan toi. No, nyt se kuolee aika nopsaa. Nyt tuli lisää zombeja. Tässä on, kun tässä on tää mekaniikka, että mahdollisuus spawnaa lisää zombeja siinä, kun hakkaa näitä. Noi. Noi. Elikkä. No nyt nää tulee tielle. YKK. YKK. Ne. 5. 1, 2, 3, 4, 5, 6 ja 7. Elikkä tässä olisi niinku semmonen 5x5 se alue tulossa. Elikkä mä laitan nyt tätä hickory-plankkiä silleen niinku tähän. Oho, sehän jotenkin spawnas mun sisään. Noin 3 ylös ehkä. 2 ja 3. 1, 2 ja 3. Ei! Jossain oli, että täällä sahalla vissiin saa vähän nopeammin nää, jos nää on laitettu, mutta tää mun sahakaan ei oo mikään kauhean hyvä. Sit pitää vähän valvoa tuota pitkilmiä tossa. Mä tuun tarvii siihen yhden chestin varmaan lähelle ja... Oho, nyt tuli kiire. Tai no ei nyt silleen, mutta... Nyt vaan muotit täältä esiin. Mä tein kaikista noista ingotteja. Ei hitsi, en mä varmaan tänne. No ei tässä nyt ihan mikään... Se just sammu. Ei tässä nyt mikään niin kauhea kiireä, mutta... Nyt laitetaan vähän tänne näin ja... kaikki mahdollinen, mitä vaan ikin saadaan pois, niin pois. Noin. Ja... Tähän parit tämmöset, ja availlaan ne ja laitetaan niin paljon kuin niihin mahtuu. Vähän meni kyllä kierroon, koska meni vähän erilaisia. Noin ja... Tonne ja tonne. Noniin. Sitten mennään, otetaan ne sitten seuraavaksi heti pois. Otetaan nää täältä. Noin. Aloitetaan kopperista 7 uni... 7? Miksi mä tein 7? Mun olisi pitänyt tehdä... 14, koska se tarvitsee 7 tupla-ingnottia, eli 17. Olisi ollut se. Mä toivon, että nää riittää, mutta toisaalta ei se haittaa, jos nää kovettuukin, ne voi aina sit paistaa uudestaan. Ja sit katsotaan, että tulikohan mulle edes oikeasti pronssia. Se voitais katsoa. No, mutta katsotaan tää, kun tää loppuu kohta kuitenkin. Mulla varmaan loppuu noin kesken. Tai en tiedä. Se pitäisi olla se 13,5. Kato pronssia. Tässä on se hyvä, että jos sä näillä keramikvesleillä onnistut sähläämään sen sun ratios, niin kuin silleen, että se ei ole oikeassa suhteessa, niin se sitten ei vaan sulata niitä. Vähän epäaitoa, mut kuitenkin toimii. Ja kun tässä jää puolikas yli, niin me voidaan jättää se seuraavaan kertaan.
jolloin jolloin se tää kasti ja silleen puoliksi täyteen, niin sit se voidaan ensi kerralla, kun tehdään bronssia, niin sit voidaan sitä käyttää. Mutta juu, nyt mun pitää tyhjentää inventaari. No ei mulla vielä mitään hätää, mulla on tuo vielä 4. Just riittää. Mun pitää laittaa nyt uudestaan sitten itse asiassa noita. Ai mulla jäi näitä puitakin vielä tänne. Ehkä. Sitä ikin tiedä, kun täällä tässä on välillä semmosia glitsejä, että noin. Elikkä nyt mä tässä näkyy, että sinne jäi vähän se tollei. Mut sit ensi kerralla kun tehdään, niin sit se jää sinne. Nää menee tänne jäähtymään. Koska ne on vielä nestemäistä, niin. Nyt on molemmat tyhjiä. Ja mun piti oikeasti tehdä. Olis mulla just 12 siellä. Tästä pitäis 7 saada. Ei tästä riitä ku 3. Nyt mulla on vähän liian vähän tätä. Mun pitää hakea tätä kopperia lisää. Oho. Jossain joku reahuja. No joo. Noni. Sitten. Siihen tuli aika sekasikin ja siinäkin on. Laitanko mä tänne nyt tämmösen kappaleen? 1, 2, 3. Hyvä, laitetaan vaan. Oh, nyt mun pitää hakea ne cobblestonet. Cobblestonet ja noin. Laitetaan royaltyö. Käytetään tässä nyt. Joo, pitää siis hakea vähän lisää. Voi vitsi, kun nyt vähän ärsyttää jopa jotakuinkin, että menin sähläämään ton silleen. Miten mä nyt sähläsin? Elikkä tähän tulee 5, 1, 2, 3, 4, 5 ja 6. Niin silloin siinä on 5 tämmönen hieno. Ja tästä mennään. Tähän kohtaan laitetaan siihen logit. Oho. Noniin. Vaarallis näköjään laitetaan nyt logeja. Yka, ko, ne. 5 ja 6. Yka, kone. 5 ja joo, tähän näin. Tää on vähän tämmönen työmaa. Sitten jostain sitä hikkeryä. Tätä näin ja nyt mä laitan tätä rauhallisesti, niin ei käy hullusti. Noni. Elikkä tää on tällä selvä. Sitten tehdään vaan tosta. Tulee aina puol stagia yhdestä tollasesta. Tai siis tulee 32 16 puusta. Joo, tästä tulee mun lattia. Aika kiva värinen lattia. Mitäs tossa olisi ollut värein vaihtoehto? Ei, tää on just hyvä. Noin. Tehdään nyt parit suoraan. Tätä tullaan tarviimaan. Ei kun ei sinne voi laittaa enempää. Noin. Aha. No, se ei kato sinne, se tuo soihtuja. Sitten mun pitää hakea lisää noin. Katsotaan nyt vähän. Tähän voisi laittaa lasia, pitää vaan homma jostain hiekkaa. Eli seinä tarvittaisi jostain. Mitä mulla on vaihtoehto? Mä käytän ehkä tätä punaista. Tätä näin. Tästä. Näin, niin päästään vähän eteenpäin. Tehdään sitä suoraan.
näistä. Mitä hitsi? En nyt tiiä. Missä se saha nyt meni? Tonne meni saha. Ja toinen, niin sit meillä on 64 tätä. Sitä lähdetään tänne ovi, tai siis tähän tekemään. Sitten vaikka mä laitan jokaiseen kohtaan jotenkin samalla lailla nuo ikkunat. Mutta en nyt tiedä vielä miten. Kolo. Mitäs tässä olisi ikkuna? Joko mä laitan tähän keskelle näin ja tohon ja tähän, tai sitten mä laitan kolmen tohon keskelle. Ehkä mä teen niin. Joo, siitä tulee kivat ikkunat. Tulee kivan koko... Voi perjantai. Nyt tarvitaan lisää tätä puuta, otetaan tosta noin lisää. Noin. Oliko mun vaan 16 sitä nyt? Joo, otetaan vielä toiset 16. Eikä tosta kaks tohon. Noin, niin sit se on oikein. Noin. Ja tohon toi keltainen. Noin, se on siinä ja... Mitä? Tuohon noin ja... Lisää vielä pari tuohon. Oho, no niin. Tämähän on aika kotoisan näköinen jo. Tähän voisi johonkin laittaa sen... No. Mä mietin, että laittaisinko mä tähän kaksi sisäänkäyntiä. Oho. Eikö toi ei vaan tosta puuttuu tuolla? Mä mietin, että onko se jotenkin epäsymmetrinen vai onko mä rakentanut väärin. Noin, tähän tulee niinku sisäänkäynnit ja tänne tulee varmaan... Vähän niinku seinät sisällä. Olisiko mulla torkineet? Ei, kun mä heitin ne pois siinä hässäkässä. Joo. Tän tulee niinku kolme eri huonetta. Nyt tuli postia. Noin. Kolme eri huonetta. Nyt pitääköhän näihin... Jos mä laitan lasipaneelit, ei kun lasit ota ihan vaan lasit. Niin sittenhän näistä tulee ihan siisti tästä etuovestakin. Tästä varmaan tulee tämmönen goblestone veranta. Joo. Good. Uh-huh. Sitten siihen varmaan laitetaan jonkunlainen niin kuin aita vielä tuohon ympärille. Täytyy tästä tulee vähän hassu sitten, että päästä tänne. No, pitäisikö mulla ottaa sisäänkäynti sittenkin jonnekin tänne puolelle, ja sitten haluaisi vaan tämmönen meri, mutta meri, no niin järvi maissa, mä näkee tänne pellolle. Nonni, mutta se näyttää nyt ihan hyvältä. Mun piti ottaa niitä soihtuja, onks tää valmis? Oho, voi jummiami. Nyt mä putosin kuoppaan, niin mulla ei ole edes labio mukana. Mut joo, täällä on nyt vähän tätä sarkoulia. Se on hyvä. Niin se otetaan ensi kerraksi ja mitä mun pitää tulla hakea nyt soihtuja. Mutta otan vähän laittaa tätä enempi kuntoon ja enempi vähän paremmin
tai siis laitan tän kuntoon tän talon. Ja nähdään sit ensi jaksossa siinä vähän. Käyn tässä varmaan jaksojen välissä hakee vähän sitä. Tonne meni turhaan tuota Higori, koska sitä ei näe mistä. Jaksojen välistä käyn hakee vähän lisää sitä kuparia. Tos varmaan vielä tossa mun kaivoksessa. Tossa itse asiassa on ovi siihen mun kaivokseen. Vähän kuparia ja lisää, koska ja sulattelen sen, niin sit päästään vähän siihen jutskaan sisälle, siihen takomiseen, smithing, mikä se on suomeksi? Takominen, onko se taonta? Takominen. No kuitenkin semmonen vanha ajan metallityöstäminen. No niin, tää on ihan hyvä ja mittainen jaksokin vielä. Vähän pitki ollut taas. Mut joo, nähdään ensi jaksossa. Moro moro!